Luontokato on maailmanlaajuinen ongelma, mutta sitä voidaan ratkoa paikallisesti. Kaupungistumisen myötä elinympäristöt köyhtyy ja siksi tarvitaan uusia tapoja suojella luonnon monimuotoisuutta kaupungeissa. Ja tämän takia Turun Skanssiin perustetaan Euroopan ensimmäinen biodiversiteettipuisto. Biodiversiteettipuistoissa luonnon monimuotoisuutta lisätään aktiivisesti ja suunnitellusti ihmisten muokkaamilla alueilla, kuten tämä Skanssikin on ollut vuosikymmeniä soranottopaikkana. Tämä on 20 hehtaarin kokoinen alue ja täällä on 21 eri vyöhykettä, kuten pahderinne ja kenttäketo. Tällä alueella on hyvät edellytykset luonnon monimuotoisuuden kehittymiseen, koska tämä on monipuolinen. Täältä löytyy metsää, vanhaa pihapiiriä ja vesialueita. Biodiversiteettipuistossa on tärkeää paikallisten lajien suojelu. Yksi kehitettävistä vyöhykkeistä onkin paikallisten lajien kerryttämisalue. Alueelle on kylvetty Turun seudulta kerättyjä siemeniä, joista moni kuuluu harvinaistuviin luonnon kasveihin. Olemme kylväneet tänne muun muassa keltamaitetta, neidonkieltä, mäkitervakkoa, maljaa sekä harmiota. Kun kasvit saadaan kasvamaan ja tuottamaan siemeniä, niitä käytetään uusien niittyjen ja kukkivien nurmien perustamiseen Turun kaupungille. Näin vahvistamme ja lisäämme etenkin harvinaistuvien kasvien kasvupaikkoja. Skanssin biodiversiteettipuistossa tehdään myös tieteellistä tutkimusta. Meillä on tavoitteena se, että me saataisiin selvitettyä, mitä kaikkea täällä elää. Eli tutkitaan sitä eliölajistoa, mitä Skanssin biodiversiteettipuiston alueella elää. Sitä työtä me tehdään esimerkiksi tällaisten erilaisten hyönteispyydysten avulla. Me ollaan 2 vuoden ajan käytetty erityyppisiä pyydyksiä, jotta me ollaan saatu luotua ensimmäistä kokonaiskuvaa siitä, että mikä esimerkiksi tämä hyönteislajisto Skanssin biodiversiteettipuistossa on. Ja näiden tutkimusten tavoitteena on myös se, että me kerätään aineistoa, jota voidaan sitten pitkänkin ajan jälkeen niin tulevaisuudessa voidaan kerätä uudestaan sama aineisto ja verrata sitä, millä tavalla se lajisto muuttuu. Ja täältä on löytynyt vaikka mitä mielenkiintoista jo, eli on löytynyt vaikka sellaisia hyönteislajeja, joita ei ole aikaisemmin Suomesta tavattu. Meillä on myös mahdollisuus kokeilla vähän uudenlaisia tapoja auttaa sellaisia lajeja, joilla on haastavaa luonnossa. Yksi esimerkki on pienenkokoinen perhonen, linnunherne tikkukoi, joka kuuluu mikroperhosiin, ja se elää syylälinnunherneellä. Ja tätä syylälinnunhernettä on tuotu tänne, ja sen mukana on sitten siirtynyt tänne alueelle myös se linnunherne tikkukoi. Tässä mun takana on pahderinne, joka on tämmöinen kuuma, kuiva, paahteinen rinne ja elinympäristö erityisesti harvinaisille kasveille ja hyönteisille. Ja tästä on poistettu puustoa nyt keväällä, jotta saadaan lisättyä sitä paahteisuutta. Ja nyt me näistä puista ollaan rakentamassa tämmöistä perinteistä pistoriukuaitaa asukkaiden kanssa. Tällä myös ohjataan ihmisten kulkua, jotta ihmiset ei mene kävelemään harvinaisten kasvilajien kasvupaikoille. On ollut tosi hienoa saada niin paljon asukkaita mukaan meidän kanssa toteuttamaan ja perustamaan tätä biodiversiteettipuistoa ja pitämään omasta lähiympäristöstä ja luonnosta huolta. Tämän puiston kehittäminen on vielä kesken ja menee useita vuosia ennen kuin me nähdään meidän kokeilujen tulokset. Mutta luonto ottaa aina oman aikansa ja on upeaa nähdä, miten se muuttuu.